Moikka vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan mun uutta videota. Tosiaankin tänään tarkoituksena olisi tsemppäillä ihan vaan tsemppäilyn ilosta, että ei ole mikään haaste, että tarvis mitään ostaa. Mutta lähdetään vaan aloittaa, kun ekan tsempin ilmoittautuminen aukeaa ihan kohta. Tosiaankin ekana täällä on tää Uudenmäenharjan tsemppi, ja tää on mulle tosi vaikea tsemppi itelle. Musta tuntuu, että tää tsemppi on varmaan tän videon vaikein, eli heti eka tsemppi on vaikea. Mutta ei voi mitään, mutta nyt odotellaan tässä tää 5 minuuttia. Oho. Ups. Meitä on 5 täällä, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Ei varmaan yhtään mitään, mutta mä yritän nyt parhaani. Menen nyt. Oikeesti ei, mä oon viimeinen. No, ihan sama. Mä yritän nyt vetää posin kautta ja ajatella, että tää tsemppi on mulle oikeesti vaikee. Että mä nyt annan itselleni armoa, jos tää nyt ei mene ihan niinku, mikä se oli, ihan niinku Strömsössä tai mikä juttu se nyt olikaan, en muista. Mut mä oon toinen, hei. Nythän menee oikein hyvin. Oho, yllätyin ihan, että mitä? Oliks tossa puu keskellä kaikkea? Ei vitsi! Siis ei hyvänen aika. No, ei se haittaa. Mä en ymmärrä, miten mä pystyn olemaan näin positiivinen. Siis siinä mun aiemmassa tsemppivideossa. Ja aiemmalla tsemppivideolla mä siis tarkoitan, kun mä kuvasin aikaisemminkin tsemppivideon, mutta se video oli pelkkää rakeamista ja mistään ei tullut yhtään mitään, niin mä ajattelin, että mä en julkaise sitä, vaan mä kuvaan nytten uuden, niin ajattelin tälleen selvennyksenä nyt tälleen kertoa tässä, että joo. Niin siis mä rakepeittasin kaikista, siis pienimmästäkin virheestä. Mä rakepeittasin niin pahasti. Okei. Hei, tostahan ehkä saattaa päästä. Mä yritän päästä tosta. Menikö se? Meni, jes. Wihiu, mutta minäpäs jäin tuohon. Niin wihiu, minä jäin siihen. Ja nyt minä jäin tähänkin, mutta oho, me menimme sillan läpi. Oh my god, mun nenä vuotaa. Ei just nyt pysty. Oho, no toi vähän auttoi jopa. Kun törmäsin tohon puuhun, niin sitten ohjas takas paremmin reitille. Oho. Mä en ymmärrä, miten mä oon nyt näin positiivinen. Siis siinä mun aiemmassa tsemppivideossa niin mä olin ihan hiilenä. Ja mä valitin joka pienimmästäkin asiasta. Oho. Toivon, että tää mun positiivisuus pysyy tän koko ajan. Okei, no eka on maalissa, ei se haittaa. No okei, tässä me tultiin viimeiseksi. Ei aina tarvi onnistua niin hyvin. Saatiinpahan ainakin 200, päästiin maaliin asti. Okei, mun tavoite on, että mä pääsen maaliin asti. Mulla ei ole mitään tavoitteita, että joo, pakko olla vähintään toisteksi viimeinen. Että ei, niinku mä en siedä sitä, jos mä tuun viimeiseksi. Mun on pakko tästä katsoa näitä hevosia, kun mä en ole pitkään aikaan käynyt kattoo. Mutta joo. Eikö se ollut, mä katoin aikaisemmin, niin se oli kai seuraava tsemppi oli Kuusilaakson tsemppi, jos mä yhtään muistan oikein, eli 14.00. Joo, Kuusilaakson tsemppi, niin sinne matkamme käy nytten Kuusilaakson, kyllä. Mutta mennään nytten vaan seisoskelemaan ja odottelemaan tonne Kuusilaakson tsemppi-alueelle. Varmaan käyn tässä välissä syömässä. Toivottavasti en missaa tätä. Nyt voidaan osallistua. Ja no tää Kuusilaakson tsemppi on mulle aika helppo yleensä, mutta joskus kömpelyys vie voiton, että jotenkin heppa sinkoilee minne sattuu. Ehkä mä vaan seikkailen vielä globaalissa hetken. No niin, tsemppi alkaa ihan just. Toivottavasti selvitään hengissä tästä. Mut onneksi tää ei oo mikään hirmu vaikea tsemppi. Mut nää muut on varmaan vaan vähän parempia ehkä. Kun näillä on näitä hyviä heppoja tässä. Oho. Nyt meni kyllä ihan huonosti. Ja niin menee tää mun suorituskin vähän huonosti, mutta ei se haittaa. Vielä on mahdollisuutta nousta ja laskea, mutta nyt
Mä yritän edelleen vetää posin kautta, että tässä ei oo mitään hätää. Että tää menee nyt hyvin, että mä oon kyllä ihan tarpeeksi hyvä. Ja mun tavoitehan oli päästä vaan maaliin asti, että se ei haittaa, jos mä olen viimeinen, kunhan mä pääsen maaliin asti. Oi, tossa meni kyllä läheltä. Mä monesti feilaan jostain ihmeen syystä tähän aitaan. Okei, nyt meni. Tai muutenkin noihin heinäpaaleihin tossa joskus feilailen. Mutta nyt meni jotenkin tosi hyvin. Elää tule päälle. Kiitos. Kuski oli ystävällinen ja väisti meitä enemmänkin. Tai no, me väistettiin sitä, eikä se kuski jyrännyt meitä. Mitä ihmettä mä selitän? Mä en tiedä. Oho, toi tukki kyllä osui muhun, mutta no, kyllähän se kelpaa aina, että se ei leikisti osunut. Okei, me oltiin 6. ja tosi hyvä. Tai yllätyin kuin hyvä. Mut seuraavaksi tulee... mikä champpi olisi seuraava? Oliko se Moorlandin champpi? 14.30. Joo, Moorlandin champpi. Se on mun mielestä aika helppo, tai tosi helppo, mutta mä oon siinäkin ihan hemokömpelö. Mulla on nopea, silleen seminopea tää mun heppa. Mä oon ite vaan kömpelö ohjaamaan, mut mennään vaan Moorlandiin valmiiksi odottelemaan sinne champpipaikalle. Ihan kohta alkaa ilmoittautuminen. Mä käyn sit, kun mä oon osallistunut, niin katsomassa kaapista, olisiko siellä mitään lemmikkiä, koska en mä tiedä, mulla nyt jotenkin tekee mieli ottaa lemmikki ihan vaan huvikseen tohon. Tää näyttää jotenkin, en mä tiedä, ei tää nyt surulliselta tai mitenkään tyhjältä näytä, mut näyttää lemmikkiä kaipaavalta. Niin suoraan vaan varastolle sitten. Täältä otetaan, olikohan ne 4. Joo. Niin mikähän satulalaukku voisi olla hyvä? No tässä on vihreätä, niin toi voisi olla hyvä. No mä otan vaan ton pasin tosta. Ei, elää tipu. Noin. Mä monesti menen tähän eläinlääkärin pöydälle. Ihan vaan sotkemaan eläinlääkärin tavaroita. Nyt mä menen taas seikkailemaan vaan globaaliin. Otetaan toi tuolta jo valmiiksi tonne. No niin, mä nyt yritän oikeasti parhaani. Okei. Okei, mä oon 3. Not bad. No niin, nyt mun pitää vaan oikeasti keskittyä. Niin mä saatan selvitä. Okei, I'm toinen. Olen toisena. Ei juokse. Okei, nyt ei saa oikeesti feilaa. Vitsit, mä alkaa ärsyttää, jos mä tipun johonkin 7. Jos musta tuleekin hajamielinen. Mutta vissiin tää on ihan hyvä asu näköjään. Tai niinku hyvä heppa tää norikumi näissä champeissa. Näköjään on. Ei, just tätä mä tarkoitin. Ei vitsi. Juuri tätä minä tarkoitin. Okei, no. Mä olin aika kauan 2. Mä olen nyt tyytyväinen siihen. Mä nyt saan luvan olla tyytyväinen tohon. Että mä olin aika pitkään 2. No, ei 5 oo niin paha. Okei, mä olin 5. Ei ollut edes paha. Mä putosin vaan 3. Kun mä olin 2, niin mä putosin 3. Niin ei oo paha. Ei oo yhtään paha. Seuraavaksi on sitten Pintan champpi ja sen jälkeen on Pony champpi. Niin siihen Pony champiin meidän sitten pitää vaihtaa tuo heppa. Tai poni. Mutta tää norikumi on kyllä näköjään ihan hyvä, mutta se säntäs mulla siinä yhdessä kohdassa, mihin sattuu, niin se kyllä vähän jäi ärsyttämään. Se kohta, jonka mä feilasin, niin se säntäs siinä ihan mihin sattuu. Mä en tiedä, oisko se silleen, että se pony champi ois sitten viimeinen.
tuossa 3:30. Vai haluunks mä mennä vielä Hopeametsäaukion kylän champin 4. Eli niinku vähän reilu tunnin päästä olisi vielä viimeinen champi sitten. No mä katon tässä Pony Champin jälkeen, että miltä musta tuntuu, että jaksaanko mä vielä mennä tätä. No niin nyt aletaan tekemään gruppeja. Ja mä yritän nyt oikeasti keskittyä. Mun täytyy vaan tehdä parhaani. Vitsi, onkohan mulla kuvaus ees päällä? On mulla varmaan, on mulla. Okei, sovitaan, että mulla on. Okei, nyt mä jäi ahistaa, että onks mulla kuvaus päällä. Mut sovitaan, että mulla on. Please, sovitaan. Joko? Voidaanko sopia, että mulla on kuvaus päällä, koska sit jos mulla ei oo kuvaus päällä, niin mua vähän alkaa sitten suruttaa, mut mä oon 3. Tää on tosi hyvä sijoitus. Ainakin tällä hetkellä vielä. Niin menee tosi hyvin. En oo vielä törmännyt mihinkään. Vielä. Toivon, etten törmääkään. Ja nyt mun pitää oikeesti yrittää keksiä jotain sen. Tai mitä mä se oli niinku, että kun se lähtee viemään se boosti, niin sitten niinku hyppää. Okei, ei vaarallista noniin. Mä tiesin, että tää tekee tän kuitenkin, joten mun olisi pitänyt tietää, tai mun olisi pitänyt varoa sitä paremmin. Nyt me ei saatu boostia ja me tiputtiin 4, mutta ei 4. oo yhtään paha. Eiku 5. näköjään. Okei, no 5 ei oo paha, mutta kun katsoo tätä osallistujamäärää, niin se on aika paha. Mutta mun piti muistaa se, että mun tavoitehan oli niinku vaan päästä maaliin asti. Mua nyt vähän jäi ärsyttään toi, kun tuli se mikä korkea pudotus, kun vaarallinen pudotus, mutta sille ei voi nyt mitään. Vahinkoja sattuu. Ja tossa alamäessä, niin okei, mä pääsin ton ohi. Niin tossa kohdassa mun ei kannata hypätä, koska hepat lähtee aina sinkoilemaan. Ja tääkin lähti sinkoilemaan siinä, kun mä siinä harjoituksessa hyppäsin, niin se sinkos. Oho. Oho! Siinähän tuli korkea loikka. Noin. Sitten oikeastaan vaan juoksemista enää. Okei, tähän tuli tää boosti. Niin mä hyppään nää. Oho, no eipä hypätty niitä molempia, mutta toinen hypättiin. Okei, 4. tultiin. Oltiin tosi lähellä, että oltais päästy 3. Mutta oon kyllä tosi tyytyväinen tähän 4. koska mä olin siinä 3. aika pitkään. Ja sitten lähdetään kotitalliin hakemaan ponia. Mä otan nyt tän muun kottiksen, kun en halua nytten ottaa Gen 1 ponia, niin mä teen jonkunnäköisen asun tän kanssa nyt. Okei, mä nyt kehittelin tämmösen ihan perusasun. Ei tässä mitään ihmeellistä oo, niin lähdetään vaan sitä Pony Champia kohti. Tää Pony Champi saattaa lagata, koska siinä vieressä on ne Style Ridersit, mutta toivon, että ei lagais mitenkään erityisemmin. Oho. Katon tästä paljon kello on. Ei, vielä 21 minuuttia. No mutta nähdään sitten, kun voi osallistua. No niin, mä äsken osallistuin. Täällä ei nyt oo mun lisäksi kuin 1 vielä, mutta ehkä tänne tulee vielä vaikka 3 tai jotain. Tää Pony Champi on silleen helppo, mutta vaikea mulle. Ainakin tällä hetkellä musta tuntuu, että mä en mene enää kylän champia. Mut siis mä aloitin tänään tällöin 12, mutta näitä 2 mä en kuvannut, kun mun kuvaus ei ollut mennyt päälle. Mut mä oon siis 1 asti, eli 2,5 tuntia. Kun kello tulee nyt 3:30. Joo, 2,5 tuntia oon champannut, niin eiköhän se sitten riitä. Mulla tulee ihan järkyttävä editointiurakka tästä, mutta ei se haittaa. Täällä on 3 mun lisäksi nyt. En mä tiedä, mä jotenkin tykkään tästä mun asusta. Mä vaan nakkasin tälle jotkut kamat niskaan. Toi näköjään meni tonne jo valmiiksi, niin mä laitan sen
tuohon vähän ylemmäs. Okei, nyt alkaa jumppi. Mä yritän oikeesti nyt niin kovaa, kun mä vaan pystyn. Mut mun nopeus on kyllä 26 ja tää liikkuu 10% nopeampaa, kun tän iloisuus on niinku täysillä. Mene. Okei, mä oon toisena. Ei. Nyt mä oon kolmas. Ei se haittaa mitään. Nyt en saa jäädä noihin. Jes, pääsin yhden ohi. Okei. Jes, hyvä. Vaude, hienosti. Yritän pitää motivaatiota yllä. Puhumalla itselleni ja kehumalla itseäni, vaikka ei meniskään hienosti. Oh. Apua! Ei nyt tuo kyllä kohta pääsee musta ohi. Varmaan. Ei! Se pääs musta ohi. Voi kakka. No, kolmaskin on hyvä. En oo viimeinen kuitenkaan. Apua! Hui. Juokse vaan. Mitä vitsiä? Okei. Selvä. Ja nyt mä kuitenkin jään noihin, mutta ei se haittaa, vaikka olisinkin jäänyt, mutta en jäänyt. Nyt pitää katsoa, että lampaat ei tuu tielle. Ne tuli tielle. Okei, me oltiin kolmansia. Ihan hyvin meni. Täältä saatiin ruusuke ja me voidaan myydä tuo ruusuke, niin saadaan lisää rahaa. Kiitos, kun sä olit katsomassa tätä mun videota. Ja tänään meni jumpit ainakin paremmin kuin siinä mun aiemmin kuvaamassa jumpi-videossa, jota mä en tosiaankaan julkaise, koska se oli pelkkää rakeemista. Ja toivon, että te tykkäsitte tästä videosta ja me nähdään mun seuraavalla videolla. Moikka!